people, it's the happy Christmas time. And here we have it. The Christmas kinkku. Siellä pyrissä nyt 4 kilon kinkku. Nyt se laitettiin sähköuuniin. Se on kerran tehty tuossa hellassa leiviuunissa, niin siihen tulokseen on tultu, että se tulee tuossa sähköuunissa paremmin. Siitä tulee tuossa toisessa uunissa, niin ehkä semmonen liian, miskä sitä sanois, semmoses liian murres mennään semmoses. En minä tiedä, minä en saa selittää vittu. Ja sitähän on kysytty nyt kansan monet kerran, että tulleeko rakettivideota, niin tulee rakettivideota. Minähän joka vuosi melkein rakettituvun kanssa tehnyt yhteistyövideon ja myös tänä vuonna minä tiedän. Katsotaan sitten mitä minä ostan, mitä sitä hommattaa. Ja tuoda... Mikäs muut? Joo, tässä on nyt 2 kanavaa joutuu vähän niinku ylläpitämään, kun pottukoneen kalastaja tämä. Tämä ja pikkuhiljaa. Mitä tavoitteita mulla ei nyt pottukoneen kalastaa kanavallekaan ole tilaajamäärien suhteen, että niin kuin ei ole ikinä ollut tällekään kanavalle, että minä olen se ajatellut niin, että ne kahtoo, ketkä kahtoo ja plää plää plää, mutta nyt minä olen ne erottanut nyt tämän kalastuksen ja vlogin. Alussa sitä nyt joutuu vähän toistamaan, että sille kalastusporukalle, että koettaa, kenet siirtyä sinne. Jokuhan kirjoitti, että se oli järkevä veto, että tällä kanavalla on, tällä pottukoneen kanavalla on 500 henkilöitä, jotka seuraavat kalastusta, niin kyllä sillä on pikkusen enemmän, että se minä arvioin, että se on 5000 ja 10000 väliin. Sillä on 5-10000 henkilöitä tällä kanavalla, jotka seuraavat kalastusta. Että sen kertoo jo tilastot, kun niitä rupeaa kahtomaan. Jossain vaiheessa kalastusvideoita katsottiin enemmän kuin näitä vlogeja. Mutta tässä on se hyvä puoli, että sehän tässä nyt on se hyvä puoli, kun minä olen tätä tarkemmin ajatellut, koska nyt kun minä tien kaikenlaisia videoita blogeissa, eli minä tien yhtäkkiä soitan tehdä semmoisen video. Ei, että ensin, ajatellaan näin, että ensin tullut kalastusta. Ja sitä on tullut monta videota putkeen. Sitten yhtäkkiä minä tien video, missä minä soitan muuta lattialla kananmunan keltuissa silmissä, niin ne lähtee pois se kalastus. Minä olen huomannut tämän, YouTubessa on analyysit, niitä pystyy seuraamaan tarkasti, ihan tarkasti, että päivittäisiä, minkä videon jälkeen esimerkiksi porukalta lähtee pois. Niin minä olen seurannut sitä, niin se kalastusporukka joskus tekee sen, että ne, jotka ei tiedä minun, katsoko uusia tullut. Sitten mulla on semmoinen raahallinen jakso ollut, että mullahan on ollut pitkään, katso, että minä en tehnyt näitä performansseja sun muita. Sä kun olet pitänyt raahallisen jakson, sitten sä löydät tiettyä kuin performanssi, missä ne juokset tulee. Mutta ihan minkä tahansa kananmunan silmässä on, niin porukka lähtee pois. Osa porukasta lähtee pois. Niin sen takia se on hyvä, kun ne on erillään. Niin ei tule tätä efektiä näille niinku kalastajien, jos on semmosia niinku niin ihmisiä, että ne ei ymmärrä sitä, niin ne on nyt erillään sitten. Mutta alussa jonkun verran joku tätä mainostamaan silti sitä kanavalta tiellä, että ne älyää siirtyä sinne. Ja nythän sinne on kohta pari tuhatta tilloita, että kyllä nyt ihan kohtuu hyvin on parissa päivässä, montako päivästä nyt onkaan, kun minä teen, mutta lyhyessä ajassa on kuitenkin sinne hyvin siirtynyt sitä väkkeä, että sinne voi jo materiaalia ruveta ihan kunnolla puskemaan, että se parikki tuhatta on ihan, silloin voi jo ruveta tekemään ihan kunnolla, että siellä ei niin kuin yksi ihminen katso niitä. Vaikka sitä ei pidä periaatteessa, kun blogeja tekee, niin sitä ei pidä ajatella niin. Vaan se pitää ajatella niin, että ihan vinkkinä niille, jotka aloittaa blogia, että vaikka yksi ihminen, niin kannattaa tehdä. Ja tuonnekin vaikka sinne nyt ei siirtyisikään, vaikka sinne ei siirtyisikään, koska se paikka siirtyisi sillä, että sinne siirtyisi vaikka 3000 henkiä, niin sekään ei haettu, koska ennemmin tai myöhemmin se kasvaa, kun sinne jaksaa tehdä vaan niitä kalastusvideoita ja niitähän tullut nyt väkisin, kun minä joka päivä sillä kalassa olen, kun minä kalastusalalla on töissä, niin sitä materiaalia tullut niin paljon pakosti, että sinne saattaa jopa enemmän nyt ruveta tulemaan, kun se on erillään se kanava. Että erillään se kanava, niin
Silloin voi jopa enemmän tulla sitä kalastusmateriaalia. No mitä? Mikä siellä on? Tulepa Emmi kahtomaan. Tulepa kahtomaan. Tule isi näyttää mikä täällä on. Kyllä se Emmi älyy, että täällä on kamera, kun ei tule. No niin. Ei tässä tämän kummasempi. Tässä sitä jatketaan ja odotellaan, että kinkku on varmaan tulla joskus 8-9 maassa niin palaamis. Kyllä höyryä mennä, että mitä vittua nyt. Vittu. Ja sittenhän minä ensi viikolla varmaan tilloin sitten tuohon Sony-kameraan vihdoin sen linssi. Elikkä minun pitää Jenkestä asti se tilata. Ja Sony-kamerahan on näistä kamerasta, niin minä sanon, että no, tämän kameran kanssa tullaan menemme aika samalle viivalle, koska minä tilloin siihen semmoisen linssin, jos ette muista, niin se on non-fisheye linssi. Elikkä siinä ei ole sitä kalaa, siinä on ihan samanlainen kuva kuin tässä kamerassa. Elikkä se ei pyöristä reunoja miltä osin, että se on ihan samanlainen kuva tullut kuin videokameralla kuvuossa. Tämmöisellä kameralla. Että ja siinähän on siinä Sonyn kamerassa on se ääni on erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Niin Jenkestä pitää Jenkestä asti se tilata, niin se on semmosen saan. Paljonkohan tuo, olisiko saa $120 kohan se nyt oli. Mutta sen kameran sop sitten, niin siitä kamerasta tullut sitten se männö niinku GoPron tilalle, siitä tullut pääkamera kalastukseen. Ja sillä pystyy vlogejakin kuvaamaan ihan hyvin, koska siinä on se kun hävittää sitten nuo pyöreät reunat vielä, niin se menee ihan vlogikameranaakin. Sitten mulla on 4 kameraa, että katso nyt, että mihinkä järjestykseen laittaa, että sillä pystyy sitten aika hyvin kikkailemaan noihin kulumiin kanssa, jos haluaa tehdä, niin kuin minä venneestä tein silloin 3 kulumasta parhaalla. Niin nyt pystyy vaikka 4 kulumasta vetämään, jos haluaa. Sitten on kameroita niin paljon. Nyt on kameroita niin paljon reservisiä, että mutta se Sony minä olen halunnut pitkään tuohon, mutta nyt katon niin Jenkestä se pitää tilata. Porkele. Mutta ei tässä tämän kummosempaa. Pitää lähteä tuossa saarnaaja. Lähettää saarnaaja niin siitä se homma lähtee liikenteessä. Vai mitä olette ihmiset mieltä? Monihan on sitä kanssa valittanut, kun minä en katso tuota linssiä suoraan, kun minä katso tuota kuvaa tuolla. Minun omaa kuvaa näkyy. No mitä vittu sitten? Mitä vittua se haittaa, mitä minä tässä katon? Jos minä katon, haluan katsoa tuota omaa naamaa tuolla, niin minä katon. Sillä mitään merkitystä oli missä, mihinkä tässä katot? Vittu 5 vuotta on tässä näitä videoita tehty, niin yhtäkkiä ruvetta miettimään, että mihinkä minä katon. Minä katson omilla videoilla, minne minä haluan. Minä voin vaikka näin, jos minä haluan, niin minä voin tätä vlogia tehdä näin, vaikka että minä puhun tuonne suuntaan. Vaikka tuonne katon, ei mitään vitun väliä sillä on. Tuokki sitä vitun kukkahattu touhua ja hienostelua, että mihinkä katoottaa ja vittu. Semmoset voi katsoa niitä blokaajia just, jotka on niinku, kyllähän te tiedätte, hienostelijoita. Kellä on kaikki hienosti ja ympäristö on vittu studio ja täällä ei ole! Tämä on vittu aitoa suomalaista blokaamista, aidosta tilanteista, aidosta elämästä. Ja näissä puhutaan kaikki vitutti, oli iloinen tai ei. Niin kuin näette, tällä hetkellä minä vituttaa, joten hei hei!